Vedetön puhdistus- ja kiillotusaine OneDrive Wash toimii muuten erinomaisesti myös auton ikkunoiden kanssa, toki myös kotiikkunoiden kanssa. Itse muun muassa käytän kotiikkunoiden pesemiseen ja kiillottamiseen ja suojaamiseen Dry Washia. Se on niin helppoa. Ei muuta kuin ruiskaus pinnalle, sen jälkeen pyyhitään lika pois ensimmäisenä mikrokuituliinalla. Tarvittaessa tietysti käytä vielä uudelleen, jos likaa on paljon, mutta useimmissa tapauksissa yksi ruiskaus riittää. Likojen pyyhkiminen pois mikrokuituliinalla antaa hetken aikaa vaikuttaa ja sen jälkeen sitten kiillottaa pinnan. Lasissa tulee kiiltävä ja puhdas. Erittäin helppoa.